Tamminen, Takkinen. Tässä paratelee myöskin sijoitustaan 4 pykälän verran. Hän nousee Streetman-luokassa sijoitukselle 36 ja aika paranee tuommoiset 24 sadasosa. 13.155. Pauli Kinnunen, Pontiac-kuljettaja Vantaalta radalla 1, 14.712 ja Timo Kinnusen Mustangille radalle 2 tänään kellotettu 17.93. Autot ovat ihan erinäköisiä, mutta molemmat ovat punaisia, sen tietää jopa umpivärisokea juontaja täältä kopista huutaen. Miten aika sitten erottuuko ne keskenään hyvin tasainen ykkösaralla? Kinnunen ottaa kuitenkin erävoiton ja parantaa aikaansa kenties ehkä parantaa lähes puoli sekuntia. Pauli Kinnunen, Firebird nyt iskussa, aika 14.231 ja siirrytään seuraavaan lähtöön.